Hei! Tällä videolla näet, miten saat helposti laitettua omiin kokouksiin tekstitykset päälle ja vielä suomen kielelle. Totta kai ensimmäisenä pitää mennä kokoukseen. Näin päästiin kokoukseen. Ja nyt sitten, mitä täällä pitää tehdä? Mennään tänne kolmen pisteen taakse, eli lisää toimintoja. Sitten täältä löytyy kohta käytä live-tekstityksiä. Tämä toimii myös, jos haluaisit aloittaa nauhoittamisen ja silloin lähtisi niin sanotusti litterointi päälle. Täällä on sitten kolmen pisteen takana vaihda puhuttu kieli, Live-tekstityksen ja tekstitallanteen puhutun kielen määrittäminen, se löytyy täältä. Noin, tuolta löytyy suomen kieli. Noin, noin helppoa on vaihtaa kieli suomen kielelle, kun haluat ottaa tekstitykset käyttöön omassa Teams-kokouksessasi.